Hei vaan hei ja tervetuloa jumppaamaan tänään vähän S-nivelen kanssa. Ja nyt ihan tämmönen alkuhuomio tähän. Jos sattuu olemaan riesana selkärankareuma, niin silloin kun se S-nivel on tosi tulehtunut, niin voi olla, että selkä ei kestä ihan hirveästi olla lattia vasten. Eli ensinnäkin silloin käytä aina vähän fylliä sekä siellä selän alla että selän ja tiilen välissä. Ja tarvittaessa korvaa tiiliblokilla, koska ei tunnu hyvältä, jos sillä alaselässä on kova paine ja siellä on se tulehuspää. Työkaluina on tänään 2 joukatiiltä tai sitten 2 kahvipakettia tai jotain muuta, mikä on jämäkkä ja samankokoinen. 2 tennispalloa, but of course. Bolsteri, jos sulta löytyy. Tai sitten pärjäät myös sillä, että sulla on tämmöinen pikkusen painavampi huopa. Ja tokkinsa joogamatta. Meillä on tässä 7 juttua, mitä tehdään. Ja tästä voit totta kai aina jättää asioita pois sen mukaan, mikä tuntuu hyvältä ja mihin sulla on aikaa. Ja tee mieluummin muutama hyvin kuin niin, että lähtisit tekemään kaiken vähän sinne. Aina voi keventää, aina voi lyhentää, eli vaihtoehtoja tulee. Ensimmäinen juttu on, että käydään selinmakuulen petkikselle. Eli tuut makoilleen ja kerää polvet vatsan päälle apana-asana. Ja täältä voit hieroskella selän alustaan. Jos status antaa myöden, niin ilman fylliä. Jos ei anna, niin sitten laitat vähän huopaa selän alle. Voit joko vetää jalat yhdessä köntässä, tai sitten ota polvista kiinni ja pyöräyttele ees kahtaalleen, kunnes saat semmoisen miellyttävän alaselkähieronnan aikaiseksi. Siitä lähdetään liikkeelle. Seuraava juttu. Meillä olisi tämmöiset siltarullaukset ja hyödynnetään siinä tiiltä niin, että näppästään se tuonne polvien väliin ja puristetaan silleen, että siinä käytetään noin 20% voimasta. Eli jos 100% olisi täysiä, niin laitat vain 20%. Se pysyy siinä ja se ei meinaa valahtaa veksi, mutta ei mikään valtava. Se vaan vähän aktivoi kinttuja lisää. Vaikeamman tästä siis saat itsellesi, jos painat vähän kantapäitä alusta ja nostat varpaat ylös. Ja myös mitä lähempänä kantapäät on pyrstöä, niin sen haastavampi. Eli taas mennään selinmakuulleen. Voit aloittaa ilman sitä tiiltä ja tehdä ensin muutamat makustelurullaukset vaan niin, että tiivistät jalkapohjat mattoon. Lähdet kääntämään häntää koipien väliin ja nikama kerrallaan rullaat pyrstön ylös. Voit hengittää täällä ja rauhakseen nikama kerrallaan pyrstö alas. Ja laittaisin tämän vielä niin, että sun sisäänhengitys kääntää sieltä häntää koipien välillä, lähtee rullaamaan sua ylös. Puristat vähän pakaran alaosilla. Täällä voit ulos hengittää, ottaa uuden sisäänhengityksen. Ja sitten ulos hengityksellä häntä koipien väliä taas nikama kerrallaan naputtelet selän ylhäältä alas. Kun olet vähän makustellut, niin voidaan ottaa se palikka kinttujen väliin. Ja sinne nyt toki voi laittaa sitten ihan minkä tahansa vastaavan kevyen jutun, mitä voit puristaa, vaikka tyynyn, jos se ei ole tiiltä. Sitten lähdetään tekemään sama juttu. Tämä on kevyempi, helpompi, jos jalat on vähän luitompana hanurista, eli kantapäät kauas kankuista. Jos haluat siitä vähän tymäkämmän, niin voit ottaa kantapäitä lähemmäs. Ja jos haluat erityisen paljon aktivoida, niin paina vielä kantapäitä mattoon. Kämmenet voi olla alustassa ja taas sisäänhengityksellä häntä koipien väliin purista vähän tiiltä. Rullaa perä ylös. Tarvittaessa laita jalat lattiaan, jos tuntuu, että on liian räväkkä ja lähtee ottaan liikaa etureisiin. Jos täällä on kaikki ihan fine, voit kokeilla nostaa vähän varpaita. Pysyttelet täällä ylhäällä 5-10 sekuntia suunnilleen. Puristat kankkujen alaosia ja voit pikkusen sieltä vielä aktivoida käsiä alustaan. Nostaa ehkä millilantiota ylös. Ja sitten taas sopiva sisäänhengitys lähtee rullailemaan sieltä rangan nikama kerrallaan alustaan. Tänne stoppaat, ota tupluuri ainakin 5 sekkaa ja sama homma uudestaan.
Tätä voit toistaa semmoisen 3-5 kertaa. Jos nostat kantapäitä ja otat kankut ja kantapäät kovin lähekkäin, niin siinä tapauksessa ota sitten vähän vähempi. 3 kertaa on tosi jeppis. Sitten matka jatkuu. Otetaan sinne joogikyykky. Tämä on aika ihanasti S-niveltä vapauttava. Ja mä annan tähän nyt heti pari helpotusta. Eli jos sulla on hirvittävän tiukat akillesjänteet tai jotenkin kinttaa pohkeesta kauheasti, eli basically oli siellä nyt mitä tahansa. Jos sun kantapäät ei tuu hyvällään lattiaan, niin nähdään on ihan tuskaa. Eli siinä tapauksessa voit tehdä itsellesi huovasta fyllin, jonka päälle plaseeraat kantapäät. Eli täältä, kun sulla on kantapäitten alla fylliä, niin voit lähteä tekemään sitten tämmöistä pientä pumppaavaa harjoitusta. Eli purista jaloilla käsiä vasten, kädet painaa takaisin, noin 5 sekkaa täällä. Sitten hölläät koko paketin, siirrä kädet ulkosyrjille ja nyt paina jaloilla käsiä vasten, kädet työntää vähän takaisin, noin 30% siitä mitä lähtee. Ja taas 5 sekkaa huilia. Ja uudestaan. Ja tätä voit jatkaa kans semmoisen 3-5 kertaa. Jos sulla ei ollut siellä huopaa, sulla oli tiilet, niin nämähän on toki vähän stabiilimmat kantapään aluset. Eli sikälikö probleemaa pukkaa sen kantapääosaston takia, että kantapäät ei mene lattiaan. Toinen hyvä vaihtoehto. Ja sitten taas jos tuntuu, että kyllä ne kantapäät menee alas, mutta tässä ihan paikat hyytyy, niin laitat tiilipyrstön alle ja vähän istut siihen päälle, niin se keventää. Saat sieltä tehtyä samat kuviot myös näin. Ja matka jatkuu, koska tämähän oli vasta meidän 3. juttu. Eli seuraava asia meidän epistolassa olisi tämmöiset koobranostot. Ja nyt erityisesti, jos siellä alaselässä on jotain esiin tämmöistä nikamasiirtymätyyppistä, niin kuin allekirjoittaneella taas on, aktivoi vähän napaa sisään ja ylös. Eli sen sijaan, että ikään kuin rönöttäisit siellä koko painolla, niin vedä vähän napaa sisään ja ylös. Eli et olekaan ihan niin kuin lötköpötkönä. Ja sitten jos tuntuu, että sulla on esim. Tosi prominentit suoliluut tai muuten tuntuu pahalta laittaa lantioalustaan, niin itse tykkään laittaa sinne aina sen huovan alle. Niin ei tunnu sitten siltä, että voi itku ja hammasten kiristys, jos lähtee aktivoimaan vähän häpyluuta lattia vasten. Eli tuu päin makuulle. Laita kämmenet harteiden alle tai vähän edemmäs. Ja nyt huom, ei koskaan kyynärpäitä lukkoon täällä. Eli täältä kun lähdet massu kentässä, niin voit tiivistää häpyluun alustaan. Kämmenet auttaa kevyesti, mutta ajattele, että rullaat enempi selkälihaksilla, ikään kuin kuorisit sieltä itses lattiasta niin kuin banaanin kuoren. Ja sitten kun sä oot saanut selällä nostettua sen, mitä lähtee, niin lähde vähän tuuttaamaan käsillä pikkusen lisää painetta, mutta ei niin, että lakkaat hengittämästä tai perä menee aivan kinteeksi kuin rusina, ei ole hyvä. Ja pieni hetki täällä ylhäällä. Ja sitten rullaat taas rauhakseen alas. Ja muista, että jos siellä alaselässä oli mitään semmoista kovin erikoista meneillään, erityisesti jos siellä nyt olisi joku, että tietäisit, että sulla on välilevy pullistunut juuri tänne taaksepäin, niin silloin et tietenkään nosta. Tai sitten jos siellä olisi nestekyystä, sen yleensä kyllä huomaa se näppää niin napakasti hermoa. Mutta jos siis ei ole mitään tämmöistä issias-tyyppistä oiretta tullut sieltä väliselästä, niin tassut tatamiin. Selkälihaksilla tiivistä napaa alaselkää vasten. Ja lopuksi lähden nostaan taas pikkusen enempi. Purista lapaluita yhteen. Jos haluat, niin voit kipata vielä päätä vähän taakse. Ja taas rauhakseen alas. Näitäkin voit toistaa sieltä semmoisen 5 kertaa. Ota aina huili, kun pääset alas. Oot kuitenkin aktivoinut lihaksia. Ja mä lähtisin vielä pyöristämään lapsen lepoasentoon. Niin pieni lepi tässä. Nyt voit ottaa joko tässä kohtaa saman tien tämän meidän
NS viimeisen lepoasennon, eli lähtee nostamaan kannat kattoon. Tai voit säästää tämän myös harjoituksen loppuun niin, että saat muhia tässä vähän pitempään, koska tässä voit olla esim. 10 minuuttia. Ja tämä on siis superrentouttava, rauhoittaa myös sitä S-nivelen aluetta. Ja mulla ei ole nyt tässä seinää just hollilla, mutta jos olisi, niin mä tekisin niin, että kuvittelepa, että tää olisi mun seinä. Niin mä veisin hanurin tänne seinän viereen. Ja sitten lähtisin kippaamaan sieltä. Oho, nyt meni jalat seinän läpi. Eli kyljen kautta ja jalat seinälle. Ja nyt kun ne mun koivet olisi siellä seinällä, niin voisit käyttää siellä joko sitä painavaa huopaa tai bolsteria. Niin, että saisit sun kintut nojattua sinne seinään ja sieltä tulee vielä pieni paine. Silloin kun on joku sinne vähän ihanan painava peitto tai bolsteri siellä kinttujen päällä, niin että tää tuntuu jotenkin niin maadottavalta. Eli tähän voit jäädä huilimaan ihan niin pitkäksi aikaa kuin jaksat. Ja sitten taas kun tuot sieltä pois. Ensin tietysti tavarat pois, ettei tule päin näköä. Ja sitten jos sulla on kintut seinällä, niin sieltä mä lähtisin taas kääntyä vaan kyljelleni ja sitten rauhakseen ylös. Ja tämän siis voit säästää sokeriksi pohjalle, jos haluat. Nyt seuraa tämä jumpan ehkä ikävimmän tuntunen vaihe. Eli mennään 5 pistettä näillä tennispalloilla läpi. Ja sillä tavalla, että pallot kulkee koko ajan selkärangan kahta puolta kiinni toisissaan. Missään välissä ne ei hyppää rangan eri puolelle, eli me ei lanata niitä nikamia, vaan jyrätään ne pitkät fileet. Ja ajatuksena on se, että aina lähdetään siirtymään kyynärpäät mattoon, kevennetään perää ja hinataan se kohti kinttuja. Eli aloitetaan aika lailla sieltä maton yläpäästä, jotta meillä on mahdollisuus rullata monta kertaa alas. Ja jos pusero lähtee käpeltyä sinne palloihin, niin ota toinen käsi aina kiinni sinne retuliiniin, ja sitten toinen kyynärpää jeesaa matosta, kun hiissaat, niin pallot pysyy paremmin omilla puolillaan, eikä me jännittävästi sinne terylle niin se karruttaa niin, että menee puoli-iltaa niitä etsiessä. Me aloitetaan ihan täältä, jos ajattelet, missä sun lantiossa menee se suoliluun kaaret, niin tuostapa lähdetään hyvinkin alhaalta. Se on oikeastaan se kohta, missä oli 90-luvulla ne oikein niin nolon matalat hipsterihousut, eli jos yhtään pyllistä, niin pyörätelinen näkö. Ei mitään kyykkeilyä siis voitu tehdä siellä. Tervetuloa maton yläpiähän. Ujutetaan pallot sieltä alakautta ristiselän alle, eli sinne hipsterivyötäröön, niin että juuri ja juuri pyrstöstä riippuen pakarat osuu lattiaan selkänotkolla. Sitten sisäänhengityksellä on tämä notkistusvaihe, Beyoncé-pylly. Uloshengityksellä lähdetkin kääntää häntää koipien väliin, mutta rentouttaa kuitenkin sun lonkan koukisteet ja reidet ja pakarat. Sisäänhengitys notkistaa ja uloshengitys tilttaa. Eli uloshengityksellä varmasti tuntuu vähän kurjemmalta. Kuulostelet, paljonko siihen tarvit hönkää. Voit pyöritellä tässä minuutin pari, riippuen paljonko sulla on aikaa. Ja sitten kun lähdet tästä etenemään, eli siirtymään kohti maton alapäätä, niin nyt muistat sen tekstiilikikan, eli jottei pallot häviä. Kyynärpää tatamiin, kevennä jaloilla ja hiissaa ittees muutama sentti alaspäin. Pallot on kiinni toisissaan, ne nousi vähän tänne ylemmäs. Ja sitten taas perämattoon. Sama juttu. Sisähengitys notkistaa ja uloshengitys pyöristää. Rennot lonkat ja pyrsty, eli sieltä syvistä lantiolihaksista lähtee liikkeelle. Käytetään kaikkein syvimpiä kerroksia, yritetään jättää kaikki sinne päällä mahdollisimman leveäksi. Erityisesti lonkan koukisteet ja perä. Ja sitten taas kun olet pyöritellyt riittävästi, tekstiili ruttuun, kyynärpää mattoon ja pieni hiissaus. Ja tarvittaessa, jos siellä tapahtuu jotakin kummallista, eli ne pallot liikkuu jotenkin epäkeskosti eikä ole symmetrisesti, niin korjaile. Nyt ruvetaan olemaan silleen, että on aika mukava olla, kun ne on siellä selässä, kun on asento neutraalina. Notkistus
Ei tunnu ehkä juuri miltään, ainakin jos on näin kauhean koko mulla. Mutta sitten hengität ulos ja pyöristät, niin rupeaa ehkä tuntuu vähän enemmän. Ja nyt vallankin, kun tullaan tänne vähän ylemmäs, olet tässä hetken aikaa tehnyt tätä notkoa ja pyöristystä, niin voit kokeilla myös pikkusen huojottaa polvia puolelta toiselle, mutta ei niin paljon, että pallot menee nikamien yli. Tai sitten kevyesti vähän tuuttailla kantapäällä tatamista. Ja taas loppuviimeen lasketaan perään neutraalin asentoon mattoon, kyynärpäät, ehkä tekstiilirunttaus ja ylöspäin. Ja taas same. Ja vielä kerran. Piu. Eli lähestytään jo niitä lapaluun alakärkiä. Mulla mahtuu sinne vielä niin kuin mun kämmen väliin. Eli nyt on jo aika hyvin tuolla niin kuin selän puolivälissä. Ja taas notko ei ehkä ole pahakaan, mutta voi olla, että herra mun verenikö lähdet pyöristää. Eli tee varovasti. Kuulostele paljonko pystyy. Ehkä vähän huojuttele. Ja sitten kun tämä koko lanaus on done, rullaa taas lantio ylös. Poista tuskakuukelit. Ota kintut vatsan päälle ja möyhi selkä hyvin alustaan. Ja jos haluat, niin ota pieni lepit, hauku, huljuttele siellä vielä kintut puolelta toiseen. Sitten on vielä yksi venytys, joka menee tonne lonkan koukistajalle, mutta myös lanaa tilaa alaselkään, eli vähintään yksi tiili, niin että se on tässä litteimmässä asennossa. Mä yleensä tykkään käyttää 2, ja jos on oikein letkeät lonkat, niin sinne saattaa tarvita 3, tai sitten nostat palikan pystyyn. Tähtäilet sen tonne ristiselkään, eli se saa painaa hanuria, mutta ei missään nimessä niin, että tuntuu selässä yhtään pahalta. Ja taas mennään koukkuselin makuun kautta kyytiin. Boinks. Noin. Eli tarkistetaan vielä, että lapojen välissä on hyvin tilaa, leuka kohti rintaa, niin että niska on pitkä. Ja sitten täältä hopsansaa. Kannat kattoo. Lähde ottaa sun vasen polvi kohti vasenta kainaloa. Tarvittaessa voit heittää sen huovan sieltä jalan takaa, niin saat venyttää sillä huovalla tai sitten jalan päällä. Voit myös halata jalkaa syliin tai sitten sormet taipeeseen kyynärpäämattoon. Ja se, joka oli suoraan ylöspäin, eli oikea jalka lähtee lattiaan, menee suorinta tietä. Ja siis polvi voi mennä koukkuun. Pääasia, että jalka on rento. Se menee mihin menee. Ja mitä enempi imuroit tätä sun koukkujalkaa kyytiin, niin sen enempi se venyttää lonkan koukistajaa. Ja nyt rentoudut tässä 3 minuuttia. Kun lähdetään vaihtamaan puoli, auta kädellä se suoranaulun jalka. Eli jalasta mahdollisimman vähän lihastyötä ja kinttu käsipelillä kyytiin. Voit tehdä pienet lepyttelyt täällä. Sitten lähdetään ottaan oikea polvi kohti kainaloa. Ja taas valikoit, miten sen saat sieltä halattua. Vasen takajalka taivasta kohti ja suorinta tietä alustaan. Sitten jätät jalan rentoutuun. Hengittelet siinä 3 minuuttia. Ja sitten nyt kyytijalka lähdetään tuomaan alustaan. Ja sitten otetaan kiinni taas takareiskasta ja hinataan sekin suoraksi. Rauhallinen tiivistys ensin. Siellä on aika paljon ollut painetta S-nivelellä. Ja nyt se myös vähän tekee sinne kudoksin tilaa, kun se tiili on ollut selkää vasta, niin varovasti. Varsinkin jos on sitä reuman perskelettä, niin nostat sieltä pyrstön ylös. Siirrät tiilet veke. Ja täällä ylhäällä hengitä sisään ja pidennä ranka. Käännä häntä koipien väliin. Ulos hengityksellä taas nikama kerrallaan, rullaa alas. Sykällä vähän jalkoja ulos, niin että polvet nojaa toisiinsa. Ja täällä annat hetken aikaa selän ja lonkki olla neutraalina. Sitten jos haluat vielä viimeistellä, voit ottaa polvet syliä taas joko matkata pakettia ihan kokonaan. Tai sitten pyöritellä kintuista ees kahtaalleen. Makustelet. Myös jalat lattiassa ja huojuttelut toimii. Ja sitten, koska siinä on ollut taas ihan taakse taivuttavaa actionia, niin kääntyisin vielä kyljen kautta ylös. Ja jos olit säästänyt sokeriksi pohjalle sen tassut taivasta kohti,
by all means sitten vaan siirrä toimipisteen peräseinää vasten, vähän jotain sinne jalkapohjien päälle ja ei muuta kuin buenos nachos. Nipsu!